niin, se on laapatti moro. Heitettiinkin tällä extempore kirppisreissu. Sattui olla tässä matkan varrella, huomasin vahingossa. Katsotaan sitä, että tästä on varmaan 25 vuotta ainakin, kun olen kirppiksellä viimeksi. Katsotaan, löytyykö täältä jotain järkevää. Leffoja. Äkkiä vilastaa, jos löytyisi jotain klassikoita, mitä ei välttämättä tuolta Netflixeistä tuolta löyä. Siellä on vähän saippua ja muuta. Eilen tuli saippua ja muut hommattu, niin ei tarvi niitä nyt. Kirjoja, kun meikä mande ei lue. No, lähdetään kattoo tänne sitten. Muumimukeja, eiks nää oo? Vittu, 14 euroa. Siinä on vähän sanikkaa kesäksi. Ai säätänä, kato tosiaan jos jotain paistaruokkia. Jengi myy täälläpää vanhoja saippuita, samppuita, voi jumalauta. Kato, siinä on joku viski. Chilling Stones. Mielenkiintoista. Dartsitauluu. Viisi tosiasiaa miehistä. Jopa joo. Siinä olisi laapotille kylpyamme. Ei huono. Siinä olisi kaulin. Mä tarvitsisin kaulin. Ja just nimenomaan tänä viikonloppuun tarvitsisi vielä. Ehdottomasti. Mitäs kostaa? Ihan toimiva peli. Vaatteita täältä on turha laapotin kattoa, koska laapotti on vähän possu. Ja possulla ei normaali kokoiset vaatteet mahu. Onkohan tää joku tapa täällä kirpputoreilla, kun tuntuu, että ihmiset on törkeä, kävelee suoraan melkein päin ja niin suostu oikein väistää. Tai se on jonkun sortin kirppistapa sitten, en tiedä, kun en ole käynyt. Eipä täällä mitään kauhean kiihottavaa tunnu löytyvän. Jotain pitää ostaa ihan periaatteesta. Joku muista pitää ostaa. Tää on varmaan käynyt meidän muutonjäljet, meidän roskiksesta kaivaa näitä. Samanlaisia laseja, mitä mulla on, samanlainen lamppu. Tostahan meille löytyisi ihan tommoset. Paljon se on hintaa tommosen. Tulee enää ilman silmällä se. 2 euroa. Tuohan saa hieno drinki. Tää mua ainakin otetaan. No niin, jotain on ainakin löytynyt. Olikohan se toi koko sarja 2 euroa vai? Kun enää se on hintalappuun näissä lopussa. Katsotaan vielä, mitäs sillä luki. Tuu ei näe ilman silmällä se. Mitä vittu tuossa lukee? Siellä lukee 3 kertaa. No niin, se on kaikki sitten. Mä oon rikit, mä en lähteä satana tampio yhden lasin. Otetaan sitten 3 kertaa. Siinä on vähän liimaa. Liimaa tarvii noissa nukkerihommissa. Aina paljon olisi tuommoisen 1,90 €. Superglue. Vanhan ajan kunnon uunokortti. Joo, tuli joskus aikoinaan pelattua ja paljon. Kiva peli. Siitä vähän jonnelippistä laapotille. Ei vitussa, en laittaisi ikinä päähän tuolla.
Anteeksi vaan. No niin, nythän sieltä löytyy oikein laapotille. Saatana, viimeisen päälle vehki. The Hammer. Oi vittu, mitä tämmönen ropjalon hinta. 65 euroa. Mitä helvetistä nyt tietää, toimiiko nää vai ei? Siinä olisi joku, mikä tää. Vittu, sängyn päät. Örlikti. Hukkuu. Täällä ei ole tullut hevosen persettä. Muistakaahan nyt tilata kanava sitten. Ja jos tykkäätte Laapotista, tulee paljon liveä. Ja sitten toi 48 aasti on tulossa myöskin 2000 tilaajas. Eli nyt on hyvä aika tilata. Tilata kanava, jos ette ole tilannut. Taas sieltä vähän riipasti jalkapäähän, kun tultiin ohi. Tää on kyllä uskomaton paikka, että vittu täällä näköjään saatte niin ihmisiä tulla päin, saatana. Vissi itekin ruveta sit vetää olkapää taktiikalta. Ihan käsittämätöntä. Kyllä minä nyt ymmärtäisin, jos tämä myytäisi kultaharkkoa vitosella, niin täällä olisi rynnistys, mutta... No niin, ja sieltä tulee joku saatana sekopää. Siinä olisi Mad Ventures. Koko paketti. Tähän tämmöisellä on hinta. 10 euroa. Mutta tää ei oo, kun tos ei oo kaikki tuotantokaudet, tos ei oo kun toi kakkonen. Jos katsoo tossa taas, oi vittu, kato Band of Brothers. Tää nyt löytyy tuolta HBOlta, elikkä ei mitään järkeä ostaa, mutta on sitä kyllä hienoa. Paras sarja, mitä on ikinä tehty. Suosittelen katsomaan. HBOlta löytyy. Kyllä löytyy jotain hienoa lautasia tai jotain, koska semmosia mä nyt oon ollut vähän ehtimässä. Ja sama kaveri painaa tulemaan. Jengi on vissiin ruvennut raittiin, kun hirveästi löytyy kaikki maailman koniakkilaseja ja tuoppeja ja muita. Tossahan on ihan tollaan mielenkiintoisen näköinen ruoka tai tämmönen tarjoiluastia. 5 euroa. Välttämättä huono. Tästä on isompikin possu, niin kuin minäkin, niin tästä saa lapattua. Kyllä nyt vähän kuivaksi tää saalis täältä jää, mutta onpahan nyt jotain. Noi lasit varmaan menee tuossa kotimatkalkin paskaksi tuolla väkissä, mutta tota... Mitähän se on ollut tota... Kirppireissu siinä Laapotin kohdalta ja ei mitään, nähdään taas. Se on moro. Ei se vielä siihen loppunutkaan. Takastulomatkalla vielä huomasin, että eurolla tullaan musta lautanen, niin otetaan ehdottomasti mukaan. Tuossa on vielä tommosiakin. Näillä tämmösiä käytetään ravintolassa laatti. Salaatti tommosiin hässäköinä. Otetaan vielä, tässä oli jotain muutakin astioita. No mene sinä nyt helvettiin siitä.
No niin, näköjään tässä oli tällainen second hand kauppakin vielä alakerrassa. Tää kauppa, mikä tää nyt on. Täällä on ihan siistin näköistä tavaraa, kyllä. Kyllä, katsotaas, jos täältä löytyisi jotain mielenkiintoista. Täällä on kyllä tuntuu olevan hinnat jo sitten taas sen mallisiin, että no ei välttämättä. Hyvä 5 euroa noin kulot. Siellä nättee lasee. Ja niin kuin me tarvitsin yhden syyn lisää, että saisi ryypätä. On kaiken näköistä baarista pöllittyä lasia. Kauoja, kippoja. Vittu, siinä olisi pian lasi. I'm the boss. Oh my god. Mukista maksaa 20, no 10 olisi voinut maksaa, mutta en 2, olisi kyllä siistiä. Siinä olisi tuollainen savipatahomme, eli mulla oli ihan samanlainen, joutui heittää pois, kun se homehtui ja jotain safkaa sinne. Ei ole ihan hirveä hinta, 15 euroa, tuo on kyllä tosi hyvä ja kätevä. Tekin melkein mieli ostaa, mutta ostaa yksi tuommoinen. Se vähän eri malliin, saataisiin vähän erinäköistä. Safkaa tehtyy sitten, kun on vähän erinäköistä lautasta. Euro 50, joo. Tämmönen otetaan. Nyt ei ole mitään mihinkä laittaa tätä. Käyvä sakee joku enemmän kärryy tuolta. No, mitä järkeä näin City Marketia maksaa 10 euroa per lauta, kun täältä saa eurollakin. Ehdottomasti on pystyy jonkun safkan tekemään. Kompas pilpillin tai jonkun vastaavan. Alright. Hyvä, että vetän puoli jalasta. Täytyy sanoa, että ihan siisti paikka kyllä. Että siistii tavaraa. Täällä on, jos joskus laapottituoli hajoaa, niin täältä käydään ostaa uusi tuoli. Tää jatkuu vielä tänne. Okei. Kirjoja. Kenkiä. Tää nyt ei varmaan meikäläiselle enää löydy oikeastaan mitään. Tässä on jotain pelejä. Jotain lasten leluja muuta tunnusta. Rääsää. Lasten vaatteita, ei täällä ole kaikkia vaatteita. Alright, ei mitään, se nyt vihdoinkin laapotti kiittää ja kuittaa, se on moro.